Hyvät ihmiset, tämä on Aalto-yliopisto. Ja tuolla siellä sijaitsee Aalto-yliopiston satelliittipaja. Ja heidän tuoreen satelliittinsa Foresail 1B lähtee nyt maanantaina avaruuteen, siis tuonne. Tällä videolla kerrotaan enempi tästä Foresail 1B:stä ja Aalto-satelliiteista. Tervetuloa mukaan. Tämä on Foresail 1 Prime, Foresail 1 Prime suomalaisittain. Ja tämä on Foresail 1 seuraajamissio. Foresail 1 laukastiin 3 vuotta sitten. Se oli Foresail yliopistoyhtymän, toimintayhtymän tekemä tutkimusprojekti, joka oli tarkoitus mitata säteilyvyöhykkeitä matalalla kiertoradalla ja demonstroida plasmajarrua, mikä ilmatieteen laitos on tehnyt. Foresail 1, separation confirmed. Foresail 1 vapautus avaruuteen näkyi varsin huonosti näissä kuvissa, joten tuossa kuvassa oli toinen samanlainen satelliitti, jonka vapautus tapahtui samaan tapaan. Satelliitti oli Aalto-yliopiston, Helsingin yliopiston, Turun yliopiston ja Ilmatieteen laitoksen yhteisprojekti, jotka olivat kaikki mukana Suomen Akatemian huippuyksikössä nimeltä Kestävän avaruustieteen ja tekniikan huippuyksikkö eli Foresail. Ja satelliitissa oli mukana turkulaisten tekemä PATE-hiukkasteleskooppi, joka tutki lähiavaruuden säteilyympäristöä, ja Ilmatieteen laitoksen tekemä plasmajarru, jota oli tarkoitus käyttää satelliitin ohjaamiseen takaisin ilmakehään. Itse satelliitin oli tehnyt sitten Aalto-yliopisto ja satelliitti oli hyvin samankaltainen kuin oli Aalto 1. Mutta tosiaan vapauttamisensa jälkeen satelliitti toimi vain vähän aikaa, vikaantui ja sammui parin päivän kuluttua. Ja Topi jatkaa tästä. Mutta sen jälkeen ruvettiin nopeasti tekemään korvaavaa missiota, missä korjataan kaikki viat siitä. Ja pyritään tekemään myös mahdollisimman hyvä satelliittialusta tuleville missioille. Kuinka paljon tässä on samoja osia, kun oli Foresail 1, vai onko käytännössä niin kuin kaikki tehty uudelleen? Runko on lähtökohtaisesti sama. Payloadit on hyvin samoja. Siellä on pieniä päivityksiä ollut, eli nämä hyötykuormat. Mutta avioniikka on tehty pitkälti alusta loppuun uudestaan. Niitä on niin kuin paranneltu. Siellä on sisäinen kommunikaatio päivitetty, radio on testattu huomattavasti mittavammin ja se on uusittu, aurinkopaneelin design on uusittu ja olennaisesti myös mission kannalta aurinkopaneeleissa on sellainen yksityiskohta, että yhdellä akselilla ne on alumiinia ja toisella akselilla ne on kuparia. Eli täältä näkyy kuparisubstraatti aurinkopaneeleissa, tämmöinen oranssihtava, ruhehtava. Tää näkyy alumiini. Ja se on sitä varten, että toinen pyörimisakseli on raskaampi kuin toinen, joka vakioisi sen pyörimismoodin paremmin avaruudessa. Siihen tulee poikkeavuutta. Tää oli iso korjaus sen mission kannalla, missä meidän tulee pyöriä ja osoittaa aurinko. Päällimmäisenä näkyy topleitti tai antennilevy. Eli sisältä tulee antennipiuha ylös siihen, mikä jakaa sen sitten neljään antennielementtiin. Ja antennit on tosiaan tässä reunassa. Joo, ne on nyt suljettu. Kyllä, ja ne avautuu sitten. Niitä on molempia, että se on alhaalla antennit ja sitten ylhäällä antennit vielä. Ala-antennit ei ole täsmälleen sama juttu. Ne kuuluu enemmän tähän plasmajarrun, missä on sitten. Ne on sen plasmarodeja, ne maadottaa sen ympäröivän plasmaympäristön. Okay. Mutta tähän ylös aukeaa antennit. Siitä tulee omnidirectional, eli jokaisen suuntaan karkeasti osoittava antenni 4 vaihdistetulla elementillä. Ja sitten siinä näkyy reikä PATE-payloadia vastaan. PATE on Turun tekemä partikkeliteleskooppi ja se mittaa päässä beta-säteilyä. Radmonin seuraaja, kyllä. Ja siinä näkyy yksi PATE-apertuuri, täällä on toinen. Aivan. Just, joo. Mikäs tuossa on? Siinä on retroreflektori, tämä eilen näköinen juttu. Se on tosiaan niin kuin joka suunnasta takaisin osoittava peili. Ja siihen jos osoittaa laseri, niin se palaa takaisin. Ja tälle pystyy vahvistamaan sitten meidän objektiavaruudessa. Mikä se on? Kun esimerkiksi maanmittauslaitoksen satelliittilaser-asemalta Metsähovista lähetetään kohti satelliittia laser-signaali, niin se heijastuu hyvin takaisin näistä heijastimista ja näin voidaan määrittää satelliitin rata. Sitten siinä näkyy myös toinen musta aurinkosensori, mikä on täällä aallossa tehty ja niin kuin kaikki tästä satelliitista, että
aurinkopaneeleita ei ole itse kasvatettu eikä pattereita itse rakennettu, mutta kaikki muu on täällä käytännössä itse tehty ja suunniteltu. Tosiaan reflektorit on joka suuntaan. Joo, reflektorit kyllä. Joka suuntaan, aurinkosensorit joka suuntaan, aurinkopaneelit näillä pitkillä kylillä tuottaa sitten kaiken virran avaruudessa. Satelliitin avioniikkastäkki löytyy tuolta keskiosista. Täällä yläosassa on pate, eli partikkeliteleskooppi. Sitten pohjapuolella meillä on siellä se plasmajarru ja sitten kamera ja mattimagnetometri, mikä on aallon tekemiä hyötykuorma. Joo. Sitä kameraa hyödynnetään. Sen niin kuin päämissio on itse asiassa vahventaa se, että se plasmajarrun päätymassa irtoaa satelliitista ja menee kauemmas. Ja sillä pystytään vahventamaan se. Ja sitten meillä on magnetometri myös tälleen kokeellisesti, että kun on tavoitteena mennä sinne korkeimmille kiertoradoille ja tehdä siellä magneettisen kentän mittauksia. Ja meillä olisi valmis vähän omaa tekniikkaa. Omaa tekniikkaa ja osaamista siitä avaruudesta. Sitten ehkä yksityiskohtainen voi näyttää, että täällä näkyy tämmöiset pienet siimat, mitkä on kierretty vastuksen ympäri. Se on meidän deployausmekanismi. Eli kun satelliitti tulee podista, siinä menee virrat päälle ja sitten sähköjärjestelmä alkaa tikkaamaan. Se odottaa tietyn aikaa, koska ihan sen laukaisijan vieressä ei saa laittaa vielä lähetystä päälle. Se odottelee, kunnes sitten delay tulee loppuun, polttaa auki nämä siimat ja antennit deployaa avaruudessa. Antennit deployaa avaruudessa, eli antennit vapautuu avaruudessa, ja toivottavasti näin tapahtuu nyt maanantaina. Mutta mennään takaisin heinäkuun alkuun, jolloin tämä on kuvattu. Millaisia testejä tälle on tehty? Täällä on tehty aika paljon testejä, ja itse asiassa tämän edeltäjällä on tehty vielä paljon kovempia testejä. Tässä on tämmöinen niin kuin useamman mallin filosofia. Meillä on prototyyppi, missä tekniikka on devattu. Sitten tehdään engineering qualification model, missä niin kuin tuodaan kokonainen satelliitti kasaan. Ekaa kertaa. Katsotaan, tarvitsi siitä fiksata juttua. On tarvinnut paljonkin, että kun tuodaan paljon monimutkaisia alijärjestelmiä kasaan, niin niiden sitten tämä välinepelaus on vielä ihan oma ongelmansa. Mutta sen kanssa on istuttu paljon. Sitten se on testattu tärinäpenkissä hyötykuormineen ja tyhjiökammiossa useita viikkoja. Annettu se pyöriä ja katsoi, että satelliitti pärjää niin ilman ulkoista avustusta. Siellä. Sillä on myös siellä lämpökammiossa tai tyhjölämpökammiossa kylmässä ja kuumassa ajettu funktionaalisia testejä ja katsottu, miten ne menee. Ja varmaan syklejä myös. Joo, paljon syklejä. Joo. 30 luokkaa ja sitten kun aikaa oli, niin oltiin vielä vähän pidempään siellä. Mm-hmm. Ja sitten tällä lentomallilla tehdään käytännössä sama kampanja, mutta vähän kevyemmin. Ettei turhaan vioiteta sitä elektroniikkaa mahdollisesti. Ja se on kuitenkin verifioitu niillä kovemmilla testeillä engineering-mallilla. Niin siinä lähinnä se validoidaan se design. Just joo. Tällä on tehty myös se tärinätestaus, tyhjiökammio, lämpösyklaus. Siellä myös tehtiin niin kuin deployment kuumassa ja satelliittiöllä 50 celsiuksessa. Olennaisesti batterien kannalta niin kuin ei haluttu mennä sitä ylemmäs. Ja siellä tehtiin lämpö niin kuin sellainen, että koko satelliitti on ollut pitkään siellä kuumassa. Tehtiin deployment, me ei nähty ongelmia, se oli hienoa. Ja sitten se vähän jäädytettiin, tehtiin näitä lämpösyklejä. Sitten me on myös tehty useampi näitä deployment-testejä tässä pöydällä. Ollaan käytetty satelliitti ulkona auringonvalossa ja katsottu, että aurinkopaneeli toimii normaalisti, että sähköjärjestelmän tämä maximum power point tracking toimii hyvin. Ja sitten on avattu antennit, juteltu maa-asemankin kanssa. Kaikki näyttäisi toimivan. Eli tälläkin on tehty radiotestit tietysti. Kyllä. Joo. Kyllä. Mutta tosiaan sitten sillä flatsatilla tai niinku edellisellä mallilla, niin sillä on tehty vielä enempi testejä. Ja yksi oli se, että menit Tallinnaan sen kanssa radiotestiä tekemään. Kyllä. Eli silloin kun me radio viimeistä mallia tehtiin niin, ja saatiin valmiiksi, niin yksi niistä vietiin tuon flatsatin kanssa Tallinnaan. Sitten siihen otettiin satelliittirunkoa. Satelliitin runkoa mukaan ja sitten antennilevy ja se laitettiin sinne rantaan päälle. Käännettiin tässä tuossa rakennuksen katolla oleva maa-asema osoittaa Tallinnaa. Juteltiin sinne, juteltiin takas. Vahvennettiin näin, että linkki toimii. Paljon Tallinnaa matkaa, jotain 70 kilometriä. 75-70 jotain niin. Niillä paikkeilla. Ja siinä tulee vähän horisonttikin vastaan itse asiassa. Aika hyvin linkki pelaa.
Joo. Onko ollut mitään ongelmia? Koska yleensä satelliiteilla on vähän silleen, että jos testin aikana ei ole ongelmia, niin se on vähän niin kuin huolestuttavaa, koska sitten niitä tulee avaruudessa. Kyllä. On ollut lukuisia ongelmia. Erityisesti sen engineering-modellin kanssa nähtiin, että pelkästään se meidän testi niin kuin ympäristö ei ole ihan täydellinen. Mm-hmm. Sillä oli blind spotteja, niitä pystyttiin korjaamaan siinä pitkin niitä testejä, kun ne kesti useita viikkoja. Se on myös hyvä harjoitus laittaa satelliitti sinne tyhjökammioon, ettei se pääse koskemaan siihen. Että se pystyt niin kuin ainoastaan sen komentolinjan kautta testaamaan, että miten se voit korjata eri vikatiloja. Näin. Ja erityisesti myös sellainen, että kun satelliitilla on tämmöistä pelastautumislogiikkaa, että jos se tulee tilanteeseen, että joku järjestelmä on pimeän, miten se tulee toimia, niin näistä on pyritty etsimään kaikki mahdolliset, tai onkin niin kuin kovasti etsitty kaikki mahdolliset tälleen itseäänhälyviä pois. Mm. Ja se logiikka on niin kuin yksinkertaisesti mahdollisimman pieniin elementteihin. Sitten se on tämmöinen vesiputous, mistä pystyy helposti katsomaan, missä tilassa satelliitti on. Että pystyy itse katsomaan, missä tilassa se on, palautumaan operaatiokykyiseksi. Miltä tuntuu tehdä oikeasti satelliitti, että toi menee avaruuteen tosta kohta? On se aika hienoa. Se on todella uniikki projekti, mitä kuka vaan voi päästä tekemään. Ja sitten mä pääsin tässä opintojen ohella. Kandina on aloittanut ja nyt teen mun diplomityötä sen lopputestauksesta. Sille saa aika konkreettisia tuloksia sille diplomityölle. Se on kyllä hienoa. Ja täytyy sanoa, niin kuin, että nyt just avaruusmissiot tuntuu olevan niin hyvin kädessä, että varmaan täältä Suomen alkavasta avaruusalasten löytyy ihan hienosti töissäkin sitten näille taidoille. Eli ei mitään muuta kuin hyvää onnea vain Foresile 1B:lle. Toivottavasti ykkösen kohtalo ei koidu sillekin kohtaloksi, vaan se toimii pitkään ja onnistuneesti avaruudessa. Ja nyt ei muuta kuin kiitoksia seurasta. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin se kannattaa tehdä viimeistään nyt. Kiitos ja kuulemiin.